Nykypäivänä meillä Suomessa on paljon asuinalueita, jossa eriarvoisuus korostuu. Palveluita, yhteisöllisyyttä ja yhteistyötä pitäisi kehittää. Ja jonkun täytyisi ottaa vastuu kokonaiskuvasta. Muun muassa näihin haasteisiin Tampereen kaupungin kasvatus- ja opetuspalveluiden lähivoimala-projekti on pyrkinyt vastaamaan. Projekti sai alkuunsa vuonna 2013 Tampereella täällä Kaukajärven asuinalueella. Lähivoimalla on ennaltaehkäisevä, mahdollistava, kulttuurisesti moninainen toimintamalli, jonka alulle panioina ovat toimineet alueen lasten, nuorten ja perhepalveluiden työntekijät. Projektin keskeisenä tavoitteena on lisätä lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointia, osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Projekti on nyt tullut 3-vuotisen tiensä päähän ja haluamme hieman avata tätä prosessia. Toimintamallissa korostuvat teemat osallisuus, kokeilukulttuuri, yhteistyön kehittäminen ja avoin kynnyksetön toiminta. Hyvänä esimerkkinä on täällä toimiva Kaukajärven perhevoimala. Se on maksuton tukipalvelu perheille, jonka toteuttajana toimii moniammatillinen aluetiimi. Hienointa tässä on se, että vaikka lähivoimala päättyykin, tämänkaltaiset toiminnot jatkuvat. Alueen kartoitus oli yksi projektin tärkeimmistä vaiheista. Se toimi pohjana kaikelle kehittämiselle. Sillä haastetaan vakiintuneita toimintatapoja ja ideoidaan uutta. Lähivoimala-projektin tuotoksena on syntynyt useita eri kohderyhmille suunnattuja toimintoja, kuten lähiösirkus, yhteisökahvila ja poikkeustila, jonka toiminnan kautta pystytettiin nämä Kaukajärven taidekolmiot. Vahvan kokeilukulttuurin kautta osa tuotoksista on pilotoitu ja toimivimmat tuotokset on pyritty juurruttamaan osaksi alueen tulevaisuuden toimintaa. Vuoden 2015 alussa projekti siirtyi Multisilta Peltolammi-alueelle. Suurin osa tuotoksista on kehitelty ydinryhmäverkostossa, jonka ajatuksena on kerätä palveluntuottajat ja asukkaat yhteen ja tavoitteena lapsiperheiden palveluiden ja yhteisöllisyyden kehittäminen. Kun on hyvä porukka kasassa, hyviä ideoita alkaa syntymään. Esimerkiksi verkostotoiminnan kautta syntynyt Lähiö liikkuu on lapsiperheille suunnattu avoin, maksuton ja kynnyksetön harrastusmuoto Multisilta Peltolammi-alueella. Toisena esimerkkinä on kaikille avoin ja maksuton Peipontuvan puurohetki ikäihmisten korttelituvalla. Näiden hetkien keskiössä on yksinkertaisesti puuro ja sukupolvien välinen yhteistoiminta päiväkodista kutsuttujen lasten kanssa. Asuinalueiden tarpeet ovat hyvin erilaisia. Tästä syystä kartoittaminen nousee merkittävään rooliin kehittämistyössä. Selvää on, että asukkailla ja palveluntuottajilla riittää paljon hyviä kehittämisajatuksia. Aito halu päästä vaikuttamaan, suunnittelemaan tai jopa toteuttamaan ei ole kadonnut mihinkään. Kehittäminen vaatii kuitenkin uudenlaista suuntaa ja rohkeutta kuntasektorilta sekä muilta toimijoilta erilaisiin kokeiluihin. Onneksi siihen suuntaan näyttää tämä palveluiden laiva kääntyvän. Täytyy muistaa kuitenkin, että isot laivat eivät käänny nopeasti, mutta ne lopulta kääntyvät. Näin lopuksi lähtee iso kiitos kaikille, jotka ovat olleet viimeisen 3 vuoden aikana jollain tapaa mukana projektissa. Ilman teitä ei olisi meitä.